Moi! Terve! Moikka! Tervetuloa ajoharjoittelun radalle. Kiitos. Tämä on muuten eka kerta mulle. Okei, mutta selvästi osasit hyvin tulla paikalle, eli olet varmaan tämmöinen kokenut autoilija. No kyllä niitä kilometrejä on aika paljon tässä iässä jo kertynyt. Mikä on sun niin kuin semmoinen inhokkitilanne tai inhokkikeli liikenteessä? No ei se kaukana tästä ole. Niin. siis hämärä ja vesisateinen. Ja mä huomaan, että iän myötä myöskin siis pimeällä ajaminen on sellainen, joka tulee hankalammaksi. Ajat varmaan aika paljon kaikilla erilaisilla tietyypeillä, eli ihan joo. Kaupungissa, maantiellä, moottoritiellä. Kyllä, ehdottomasti. Joo, me tänään testataan vähän tämmöistä kuljettajaa avustavaa ADAS-järjestelmää ja nimenomaan KTV-avustinta, eli kansanomaisesti sanottuna kuolleenkulman avustinta. Hyvä. Tutustutaan vähän siihen. Eli lähdessä kuskiksi, mä tuun sulle apukuskiksi ja sen lisäksi meillä on vielä näkymätön ADAS-apukuski, mikä auttaa meitä tilanteessa. Loistavaa, eli me lähdetään 300. 300 lähdetään. Selvä. Tälläkö mennään? Tällä mennään. Puhutaan vähän kuolleesta kulmasta, eli siitä katveesta, mikä liikenteessä saattaa tulla eteen. Me ollaan nyt paikallaan, ollaan ihan turvallisessa tilanteessa, mutta kun katsot sivuikkunasta, näkyykö autoa? Ei, siellä näkyy harmaata tietä. Katsot peiliin, ei näy mitään. Ei, sama juttu. Mutta kun me käännetään vähän enemmän päätä, me huomataan, että kas kummaa, se auto onkin siinä. Kyllä. Ja kuinka lähellä se oikeasti on. Joo. Eli nyt kun meillä on järjestelmä, joka varoittaa, ennakoi tämän tilanteen, niin sehän on tosi loistava apuväline. Jos kuvitellaan, että oltaisiin 120 vauhdissa moottoritiellä, noin lähellä on auto, mitä me ei nähdä, tilanteessa, jossa tilanteet vaihtuu, vaihdellaan kaistaa, ohitellaan, niin tekniikkahan on se loistava apuväline meille tässä. Kyllä. Lähdetäänkö ajeleen? Lähdetään kokeilemaan. Testataan ihan käytännössä muutamalla esimerkillä, miten tämä katveavustin toimii. Hyvä. Mielenkiintoista. Me saadaan toinen auto tähän meille kaveriksi ja katsotaan vähän, että mitä käytännössä tapahtuu, kun ollaan liikenteessä. Järjestelmiähän on hyvin erilaisia, eli ne vaihtelee automerkeittäin, jopa automalleittain, jopa vähän, että minkälaisen varusteen olet ottanut. Eli tämmöinen perus katveavustinhan on tämmöinen, kun syttyy valo sinne kuljettajan peiliin, sivupeiliin. Eli nyt näet, että siellä on niin kuin tämä varoitusvalokin meitä varoittaa siitä, että nyt on siellä katvealueella tämmöinen ajoneuvo. Joo, tämä on selkeä ja tuttu. Joo. Ja tämäkin on ihan semmoinen niin kuin jo varmaan 10 vuotta ainakin ollut joissakin niin kuin lisävarusteena ja nyt alkaa olemaan sitten vakiona kaikissa autoissa. Eli ihan loistava turvallisuutta lisäävä varuste kuitenkin. Järjestelmä perustuu antureihin, erilaisiin optisiin havainnointiin ja tähän tietysti tuo mielenkiintoisen haasteen nykyautoilijalle ihan eri tavalla pitää auto puhtaudesta huolta, koska meilläkin talvisissa olosuhteissa saattaa lunta pakkaantua, kerääntyä sinne, joka saattaa aiheuttaa sen, että järjestelmät eivät välttämättä toimikaan. Just näin. Tehdäänpä tällä kierroksella sellainen, että vaihdat kaistaa tuonne vasemmalle ihan reilusti normaali tämmöinen kaistanvaihtotilanne, kuten liikenteessä nyt hyvin usein saattaa tilanteita tulla eteen. Hyvä. No niin, tähän pistää hanttiin tää laite. No niin, eli ihan ensimmäisenä syttyy varoitusvalo tuonne peiliin ja kun et siihen reagoinut, tuli äänimerkki, että ei havahdu. Ja sitten viime hetkellä vielä järjestelmä puuttui niin peliin, että se alkoi ohjaamaan itse tätä autoa. Ja. Eli rupesi vaikeuttaa tätä sun ohjaamista ja kaistanvaihtoa, jolloin viimeistään pitää herätä siihen, että nyt siellä jotakin on. Just näin. Mä oon sitä mieltä, että tällainen laitos pitäisi olla kato jokaisella integroituna aivoihin, että ylipäätään elämässä joku sanoisi, että älä mene tonne. Niin, nimenomaan se olisi niin kuin tilanteessa kuin tilanteessa, että ei pelkästään autoillessa, vaan aina niin kuin elämän valinnoissa. Joo, ohjaisi semmoinen. Tämmöinen yksi järjestelmä pitäisi olla kyllä koko ajan huutamassa tuossa korvien välissä. Täytyy aina muistaa, että me puhutaan kuljettajaa avustavista järjestelmistä, eli totta kai aina vastuuhan on sillä kuljettajalla, eli sä et voi syyttää ajoneuvoa siitä, että jotakin onnettomuus sattuu tai muuta, että kyllä kuljettajan täytyy niin kuin oma vastuunsa tuntea, mutta siitä huolimatta niin kuin meillä on äärimmäisen hyvä renki, eli meillä on tämmöinen järjestelmä, mikä auttaa kuljettajaa ja nimenomaan auttaa ennakoimaan, eli paljon enemmän, ennen kuin sä omilla aisteilla sen havaitset, niin tämä järjestelmä jo huomaa sen. Just niin. Mä vaan kiltisti vilkuun, koska mä oon vähän sun olo, että mä oon insissä. Kyllä. Kannattaa olla tarkkana.